No niin, ollaan Sotaveteraaniliiton liittopäivillä ja Esko Takala Asikkalasta, sotaveteraani, paikalla. Esitteletkö itsesi ensin? No niin, olen tosiaan Esko Takala tuolta Asikkalasta ja olen viimeinen ikäluokka, joka sodan aikana otettiin palvelukseen. Eli 26 syntynyt tammikuun 16. päivä. Ja helmikuun 21. päivä käytiin Harmaisiin. Millä rintamasuunnalla käytiin? No niin, ensin jouduin jalkaväkeen alokkaana, mutta sain sitten siirron tuonne Ilmavoimien viestikouluun Hämeenlinnaan. Ja sitten sieltä jouduin sitten, en ollut mikään radisti vielä, kesken kouluttamaton, jouduin tuonne Lentorykmentti 3 sellaiselle eturadioasemalle Viipurin maalaiskunnan Kilpejoen kylään. Ja se oli juuri sitä Ihantalan selustaa. Ihantalan suurtaistelut oli silloin juuri menneet ohi ja siellä alkoi sitten, niin kuin tiedetään, asemasota. Mutta tämä meidän eturadioasema oli suomalaisen tykistön tasolla ja meidän tehtävämme oli sitten lähettää komentopaikalle sääsanomat ja viholliskoneviestit. Että tällainen tehtävä meillä oli. Ja erittäin moderni laitos, missä palvelin, se oli Volvon alustalle rakennettu radioasema ja ruotsalaisten Suomen armeijalle lahjoittama vehde ja oli erittäin toimintakykyinen ja hyvä laitos. Asuttiin siinä läheisessä talossa ja sitten tämä meidän auto oli kivinavetan seinälle naamioitu sinne ja kun pantiin lähetin päälle, niin pantiin moottori käyntiin ja generaattori pyöritti virran, mutta sitten kuutelu tapahtui akuilla. Ja oli sitä sitten vielä, vaikka se alkoi sitten asemasota, vihollinen ei enää hyökännyt sen Ihantalan jälkeen, mutta lentotoimintaa oli kyllä puolin ja toisin ja sitten pikkusen tykistökin ampui näin päin ja näin päin, että tällainen pojankloppikin, jos näin voisi sanoa, niin kerkisin vähän ruudin savuakin sitten haistelee. Kyllä. No mikäs teillä oli sodan tiukin paikka? No se ei nyt oikein tiukkaa paikkaa ollut. Yhtenä yönä venäläinen tykistö ampui ihan lähietäisyydelle, että mentiin sitten Pellonojaan nenälleen karkuun mutta ei se nyt kummempaa sitten kuitenkaan. Ja sitten aikaa myöden, kun syksy kului, niin se toimintahan aina hiljeni. Venäläisillä oli sitten tähystyspallo nousi aina siihen metsäreunan taakse. Mutta se ei ollut päiväsaikaa kuin hetken ylhäällä ja taas ne veti sen alas. Että ei varmaankaan, Lentorykmentti 3 mersut oli silloin Lappeenrannassa. Mutta sitten sieltä tuli venäläisiä näitä maataistelukoneita ja aina silloin tällöin. Ja sitten me ilmoitettiin komentopaikalle nämä ja siellä tehtiin ratkaisu, lähtikö mersut torjuntalennolle vai ei. Mutta sitten myöskin tämä sääsanoma oli tärkeä, että komentopaikalla tiedettiin minkälainen sää on meidän sijaintikohdalla. Että pilvien ensinnäkin sään yleinen laatu, poutaa ja pilvien kokonaismäärä ja pilvien alarajan korkeus. Meillä oli sellaiset lunttitaulut siellä seinällä, että josta sai havainnekuvat, josta sai aina katsoa sen, että eihän se oma taju riittänyt siihen, mutta ne havainnekuvat oli kyllä erittäin selkeät, että siitä pystyi päättelemään, että
että mikä oli tilanne. No lopulta sodasta kotiin päästiin. Niin... No niin, sitten kun sota loppui syyskuun 4., niin lokakuun 4. päivä minä olin jo sitten siviilissä, 44. Ja sitten 45. elokuun 10. päivä uudestaan Ilmavoimien viestikouluun Hämeenlinnaan ja siellä palveltiin sitten sellainen reilu 9 kuukautta. Ja suoritettiin sitten vasta ne radiosähköttäjätutkinnot ja että oltiin siellä sellaisena, niin kuin sanotaan, täydennysmiehenä ja epäpätevänä, mutta uskon, että se tehtävä pystyi kyllä suorittamaan niillekin tiedoilla, mitä silloin oli. No mitenkäs elämä kuljetti sitten sodan jälkeen? No sodan jälkeen sitten minusta tuli maanviljelijä ja olen tehnyt elämäntehtäväni maanviljelystilalla ja lypsykarjatila silloin ja silloin oli sitten meidänkin tila oli 20 lypsävää, niin se oli siihen aikaan iso karja. Niin kuin nykyään puhutaan, pannaan 0 perään mieluummin, mutta se oli sitä aikaa. Ja sellaisessa ammatissa sitten, no sehän sitten koneistui hiljalleen maatalouskin ja viimeiseksi lypsettiin suoraan tilatankkiin putkilypsäjällä, että näin paljon sitä kerkisi nähdä sitä maatalouden koneistumista. Sitten olen harrastanut, en ole mikään kilpaurheilija, mutta olen tuollaista urheilua harrastanut niin kuin oman itseni hyväksi ja hiihtänyt 10 Finlandia hiihtoa ja sitten ajanut polkupyörällä. Olen käynyt täällä Joensuussakin 3 kertaa. Mulla on naapurin poikan perhe täällä, teki elämätyötään ja niin minäpä sitten tulin välillä polkupyörällä. Ja sitten erään kerran ajoin tuonne Navapiirille Rovaniemen yläpuolelle ja käytiin ja siitä vielä sitten tuonne Torniojoen varteen. Ja siellä oli sitten sellaisen eläkejärjestön kesäpaikka, niin sinne saakka ajelin. Ja näin ollen on tullut paljon käytettyä sitten polkupyörää sekä myöskin hiihtää. Mikäs on teillä hyvän kunnon salaisuus? No monta kertaa tulee mieleen, että vaikka se tuntuu se sellainen harrastaminen ja hikoileminen järjettömältä, mutta kyllä siitä varmaan niin kuin sanotaan, että tilin sai. Että olen äärettömän hyväkuntoinen, en käytä mitään vakilääkkeitä. Toinen polvi on protestoitu 10 vuotta sitten ja se tuntuu, että alkaa vähän niin kuin kiusaamaan. Jos en kävele asfaltilla, mutta sitten siellä Vääksössäkin pääsen sellaista nurmikkoa pitkin sauvalenkille ja sitten sen aina kun pyrin suorittamaan päivittäin sellaisen 1,5 kilometrin lenkin. Mutta sitten asfalttikävely se käy tuohon polveen ja on ruvennut myöskin käymään tuonne lonkkaan, että sen huomaa, että kun ukko vanhenee, niin viat nuorenee. Näinhän se on vanha totuus. Kyllä. Kiitoksia teille paljon juttutuokiosta ja oikein mukavia liittopäiviä. Kiitos.